Aloitellaan sitten T6-moottorin rakentaminen. Tästä lähtien mä en käytä enää heittomerkkejä, kun mä mainitsin T6, vaikka ei tää nyt aito oikee T6 olekaan. Eli ennen kuin mä alan mitään putsailuhommia tai muita tekemään, niin mä aloitan siitä, että mä poraan tohon lohkoon öljyn paluulle reijän. Minäpä näytän. Eli täällä paikka öljyn paluulle. Mä kävin ostamassa 24 millisen poranterän. Tää oli alun perin morsekartiolla, mutta mä kävin tuossa tallilla ja kaveri nopeasti sorvas siihen vähän ohkaisemman pään, että mä saan tän Makitaan kiinni ja tällä mä aion nyt tonne Jyris käyttää 24 reijän. Ja sittenhän sinne teen 3/4 tuuman BSP-kierteen, johon sitten ruuvaiden ihan perusletkukaran. Katsotaan saadaanko pilattua tää lohko. Onpa aika hankala, vähän vatkaa tää porakone. Ei välttämättä onnistu kierteitä, kun sit keksitään jotain muuta. No siinähän meni sitten loppuporailu sillä lailla, että mulla oli lippis kameran edessä koko ajan. Tai siis porattavan kohteen edessä. Ja se poraushan nyt ei mennyt ihan maaliin, kuten ehkä voi olettaa, kun mä alan tekemään. Sitten ei tullut ihan pyöriä, se haukkas siinä yhdessä vaiheessa ihan helvetisti. Sitten tuli nyt tommonen, mutta ei hätä ole sen tän näköinen. Tilasin sitten heti hitsattavan AN16 nipan, jonka nyt aion tähän hitsata. Toki putsaan ensin hyvin paikat, mutta se olisi tarkoitus täräyttää siihen. Mä testasin tuohon toiseen lohkoon, tuollaiseen romulohkoon, niin tuntuu jotenkin tosi vaikealta hitsattavalta. Toisaalta mä oon kyllä aika huono muutenkin tikin kanssa hitsailemaan, mutta kokeillaan mitä tulee. Täytyy pyytää joku ammattilainen. Ja ton alaosan mä kiristelin tuohon paikalle ihan varmuudeksi, vääntelyn välttämiseksi. Katsotaan, putsaillaan ensin hyvin. Nyt se on kiinni. Kamalan näköistä saumaa. Oli hirveet hitsattomasta likas lohkoa, enkä muutenkaan mikään taikuri tikin kanssa, mutta ainakin pysyy ja öljyt mahtuu sisään varmasti tosta reijästä. Se olisi taas muutama päivä vierehtänyt tässä välissä ja mitään en ole ton hitsauksen jälkeen tehnyt, paitsi eilen mä koitin vähän pestä tota lohkoa. Kuten näkyy, niin menestys ei ollut mikään kauhean hyvä. Eipä se oikein kylmällä vedellä ja jollain miedolla, pesuaineella kummoseksi tuu. Nyt olisi tarkoitus seuraavana. Varmaankin teen sillä, että teen pyttyihin kevyen hoonauksen käsihoonilla. Sen jälkeen katselen männänrenkaiden katkovälykset kuntoon. Laitan renkaat mäntiin, työnnän pyttyihin ja ainakin veivien laakirivälykset katselen plastikaukella, jos mä löydän sitä jostain kuntoon. Eli voisi sanoa niin sanotusti alakerran pyörivät kasata tässä ohi mennen tiistai-ratoksi, nyt kun on Amerikan kaarsuosta selvitty. Muistakaa rasvata reijät ennen kuin alatte rajummin käsittelemään niitä. Noipa se hauska juttu. Sitä mä nyt en tiedä, onko tästä mitään oikeasti mitään iloa, mutta lähtee ainakin suurimmat irto shitit tuolta pytyistä. Sitten joku pieni hyöty voi olla tosta. Joka pytys on nyt tommoset tasaiset hoonausjäljet ja seuraavaksi aletaan mittailemaan männän renkaita. Tässä on ensimmäinen. Tää nyt sitten tulee olemaan ykköspytyn rengas. Näin.
Työnnetään se tuolla männällä tonne jonkun matkaa sisälle. Ja männällä siksi, että se menee suoraan. Sitten aletaan kattele. Mun nyt on tavoite sellainen ylempään renkaaseen joku 0,4 tai 0,45 välys. Ja tokaan renkaaseen vähän enemmän. Tää onkin sopivan kulunut tää pytty. Siellä on just 0,45 naftisti. Ei varmaan näy, mutta tässä kakkosrenkaassa on tää ura. Ja se ura. Tää on ura. Tämmönen lovi. Niin se lovihan tulee alaspäin. Tässä mä en renkaas lukee tässä. Top. Mut ette te nyt näe sitä. Ja jostain mä nyt senkin luin, että tokas renkaas pitäisi olla vähän isompi välys kuin ekassa. Niin mä teen siitä jonkun 0,5. 0,5 välyksen siihen. 0,5 en tiedä. Semmoinen sopiva. Siitä pitää ihan pikku siivu nappaa pois. Noin, nyt se on tosi pehmeitten leukojen välissä tossa. Ja nyt mä nyhrään siitä tämmöisellä pienellä viilalla vähän pois. Mulla olisi kyllä tuolla toisella tallilla lainassa männänrengas hiomakone, mutta se nyt ei ole täällä, niin se ei auta mitään tässä vaiheessa. Vähän siistetään reunoja. Ei sinne jää mitään ilkeitä teräviä jutskiin. Ja sitten taas sovitellaan. Saa olla siinä. Sitten mä toistan tämän saman operaation kaikkiin muihin pyttyihin ja pidän joka pytyn männänrenkaat omanaan, niin ne ei mene sekaisin. Törmäsinpä mielenkiintoiseen juttuun. Kolmospytyn kohdalla löytyi tämmönen männänrengassarja, missä oli valmiiksi jo tämmönen katkovälys. Mä kattelin, nää on kaikki samalla numerolla. Kaksi ekaa sarjaa oli ok, kolmas ja kolmannes oli ihan jäätävä välys. Sitten mä avasin tästä pari valmiiksi lisää. Näissä on sama juttu, ylirengas oikee, tokarengas ei. Nyt mulla on tässä vielä yksi avaamatta. Mä katson, mikä sen kanssa on tilanne ja en tiedä. Mutta tuolla on niin iso välys, että tiedot voi käyttää. Joo, kolme settiä kuudesta oli virheellisiä. Yhdestä setistä katsoin ylimmän renkaan. Se oli ok. Tokarengas, hirveä välys. Sitten katsoin kaikista seteistä tokarenkaan. Niin kolmessa oli hyvä tokarengas, kolmessa oli todella vääränlainen. En tiedä, mikä on mennyt vikaan. Laitoin jo tavaran toimittajille viestiä. Katsotaan, mikä on vastaus sieltä. Mutta tämä homma nyt sitten jäi taas vähän katkolle tämän takia. Joo. Tuossa uudet runkolaakerit. Mä putsailin nämä tiivistepinnat. Nyt mä heitän kampuran tonne kiinni ja sen jälkeen vedetään liimat väliin ja ala kansi, mikä lieneekä, momenttiin. Ja mikä siinä on sitten tällä päivää puhasteltu ihan tarpeeksi. Sitten laitetaan kampirauta paikalle, sitten tähän väliin. Joo. Sitten Loctite 510. Vanha kunnon. Mä otan tähän lohkon puoleen vaan sellainen vähän se. Mä otan tuohon toiseen puolikkaaseen vähän enemmän. Vaikka ei tätäkään liikaa saa olla. Nyt on molemmissa pinnoissa liimaa ja laakerit ja vähän jotain liukastetta ja kaikkea mitä pitää.
En tiedä, meneekö hienostelun puolelle. Mä ajattelin, mä vedän arpirasvalla näinkin kiinni. Ei sitten kitka pilaa meidän kiristysmomentteja. Kyllä vaan muuten ärsyttävää, kun joku soittaa, kun ei tehdä jotain. No? Pesee vaan. Ihan kohta. Ei saa muuten näy. En tiedä. Okei. Okay. Moi. Kampurais-momentissa ja mulle riittää tällä tilaa, että jatkamme taas seuraavalla kerralla. Kävin eilen hakemaan Lensulta 3 uutta männänrengassettiä niitten väärien tilalle ja nyt ne on kaikki katkovälykset katteltu suurin piirtein tohon luokkaan ne tuli. Samalla vein vauhtipyörän jaon muutokseen ja sit se tasapainotetaan asetelman kanssa. Kävin näitä mäntiä vielä nopeasti läpi, niin tuolla osassa näistä männistä on tuolla männänrengasuran pohjalla sontaa, niin mä laitan nää tohon ultraäänipesuriin kylpyy hetkeksi ja sen jälkeen mä laitan veivit näihin mäntiin ja männät veiveihin ja katon ne laakerivälykset. Mulla on tuolla lämmintä vettä ja pikkutilkka tällaista osienpesuliuotinta ja toivottavasti se nyt irtoo. Nyt se vesi on tuollaista suht melkein kirkasta. Laitetaan lämmitystä, vaikka tämä on valmiiksi lämmintä, tai ihan noin kuuma. Laitetaan vaikka 60. Sitten aikaa. Laitetaan 40 minuuttia. Ja tää pitää ihan hirveet ääntä. Ne saa muhia siellä nyt hetki. 3, 2, 1. Jää. Yeah. Katsotaas minkälaista on tullu. On se vähän tummunut se vesi. Saa nähdä. Ne on nyt aika lämpimiä, antaa niitä hetki jäähtyä. Seuraavaksi mäntiä veiveihin ja katsotaan plastikaukeella noin laakerivälykset. Näin. Siinä on nyt kaikki männät veiveissä ja sitten siihen tylsään osuuteen eli plastikaukeen. Tässä on siis tuote. Täällä on tommosia ihme liuskoja. Ja se asetetaan tähän kampiakselin kaulalle tai tohon veivin. Sillä mulla on veivissä laakerit paikallaan. Sitten mä kiristän sen oikeaan ohjearvoon. Ja sen jälkeen sitä ei saa pyöräyttää välissä. Sitten mä puran sen. Ja sit katsotaan semmosella. Näytän vielä sen. Sit katsotaan tällaisella. Kuinka niin kun leveille tää on levinnyt. Se kertoo aina, että jos on vaikka ton levyinen, niin se on 005. Ja näin edelleen.
Ja koska noissa veiveissä on 3/8 osa tuuma pultit, niin kiristystiukkuus öljyn kanssa on 65 newtonia ja arppirasvan kanssa olisi 62 vai 60 newtonia. Mä en vielä ole sotkea sen mustan mönien kanssa, joten mä vedän öljyllä 6-5 ja laakerivälys 3-5 satkun väliin, eli siihen jos olisi joku 4 satkua, niin se olisi oikein hyvä. Mut 3-5 väliin, kun se osuu, niin se pitäisi olla ihan hyvä tässä moottorissa. Tämmönen ihan pikku nöttönen. Toho. Se varmaan tippuu lattialle, noin. Sitten tämmönen toka pikku nöttönen. Noin. Sekin varmaan kerkee putoa ennen kuin mä saan ton alakautta lumpsautettu ton männä. Mulla ei vähän männis on renkaita paikallaan, mutta pulteissa on siis vähän öljyä. Mä tarjoan tätä täältä. Te ette näe sitä, mutta mäntä on tulossa veiveinensä. Olipas vaikeen olosta. Sitten tää kansi tähän oikein päin. No kun mä teen, niin kaikki on vähän hankalaa. Toinen pultti. Sitten kiristelemme tästä näin momenttiin. Tämäkin oli sammun välissä. Tasaisen nätisti. Noin. Noin. Sitten ei mitään muuta kuin se avataan taas ja katsotaan miltä näyttää. Näin. Näettekö tuon jäljen? Toivottavasti. Sitten voimme yhdessä todeta tämän kanssa, että se on semmonen, vaikea sanoa, tää on niinku, en mä tiedä näkyykö siinä kamerassa, vielä vähän vajaa 4 satkuu. Se ei ole ihan niin paljon, mutta se ei ole myöskään ihan 5 satkuu, että se on varmaan aika hyvä. Kyllä, näin toimii plastikauke. Nyt mä käyn läpi nää loput tässä itsekseni eteen, joka pytyn mukana tarvii olla, ja sen jälkeen pistetään renkaat mäntiin ja alakerta nippuun. Jos kaikki pytyt käyty läpi, hyvinkin tarkkaan kun tällä mittailee, niin oikeastaan joka ikisessä pytyssä toi laakerivälys on semmonen tasainen 4 satkua, mikä on oikein hyvä tässä tapauksessa.